No niin, se olisi Kojotti tällä päivää. Ajattelin nyt vähän näyttää tätä formulaa tässä. Formula 1 2013, eli mulla on tää klassikkimoodi. Täällä löytyy kaikki vanhat autot sun muuta. Tos mä voin näyttää Dimitriani. Täällä on klassikkoauto jonkun verran. Ihan jees kamaa. Tykkään kovin. Täällä löytyy vaikka mitä sit on. 90 autoja. Tommosia. Tästä mä tykkään ja sairastan. Tästä 1999-luvun Ferrarista. Siinä on jotenkin semmonen statsi, että sillä kehtoa ajaa. Sitten tästäkin mä tykkään. 1999. Noita nyt en oo vielä testannut. Tota mä testasin. Tääkin oli ihan jees. Sinänsä. Sitten täällä on kaikki skenaariomodeja. Tuosta. Hienoa. Sitten tässä on tää normaali. Sitten täällä on kaa skenaario taimatekki taimetriaali. Kaareri en oo vielä aloittanutkaan. Mutta ehkä se joskus tässä vielä aloittaa. Ehkä. Mitäs muuta täällä on? Multiplayerilla ei tässä mitään ihmeellistä ole. Mennään nyt vaikka tuohon Dimitriaaliin ja otetaan täältä vaikka... No, näytetään nyt nää tallit Marussia kenen. Täällä on nää kaikki vuoden 2013 tallit. Mitä nyt tällä kaudella on tässä Formula-sarjassa? Nyt voitais ottaa tosta vaikka... Red Bull. Sitten täällä on näitä. Tässä on kaikki kauden kisat. Joka ikinen. Täällä on suht hyviä ratoja. Joo, sit täällä on näitä vanhoja ratoja. 4 kappaletta. 4. Jerez, Brent Hodge, Estoril, Imola, Italy. Tuohan nyt lopetettiin tuossa jokunen vuosi sitten, mutta joo, Red Bulli tosta. Sitten vois otetaan nyt Suzuka, kun nythän me ollaan Suzukassa tänä viikonloppuna, niin tuosta Suzuka ja Dry. Sitten lähdetään vaan tosta kisaamaan. Niin. Tää ainakin antanut erittäin positiivisen vaikutuksen tää peli. Tää tuntuu ihan järkyttävän hyvälle. Tässä ei... Onhan tässä nyt tietysti... Onhan tää nyt vähän epäaitoa, mutta... Suhteellisen aitoa. Grafiikat tässä on ihan järkyttävän hyvät. Mä ainakin pidän. Jaha. Näin tässä alussa hyppää auton tällään kivasti. Sitten katsotaan, no mulla ei oo mitään säätöä, laitetaan tosta kuikkaa. Laitetaan se vaikka tohon kohti. Tää rata nyt ei, no tarvii tähän downforcea aika paljon, mutta... Jotenkut, no mennään nyt radalle sitten testailee. Pari kiekkaa teille näytiksi. Eli tästä näin, niin lähetään vähän suhteen kuulua. Sitten tosta päälle saadaan toi DRS. Oi, kun unohtu vaihe, missä tuli. DRS päällä. Menee rajoittimella asti. Sitten tosta tonne. Oi. Hiukan hankalaa. Selittää ja pelata. Näin. Hienosti menee. Kerssiä vähän kehii tästä. Näin. Kakkosvaihteella. Kerssiä vähän kehii. Sitten tulla neulan silmään, tää on aika tiukka, mutta käytetään varovasti. Kato.
Tässä on tämän pelin ongelma. Aina kun lähdet hitaasta mutkasta, niin auto sotii kuin mikäkin. Se ei oo kiva asia. Vois mennä tossa kypeen jätkä pois. Tossakin huomasin, että sotii kuin mikäkin. Nyt se tässä on vähän ehkä epäaitoa. Tai mistä mä en tykkää. Koska ihan normisti niinku kattoo niit bottikuskeekin, niin nehän vaan sudittaa niitä renkaita koko ajan. Tai tietokone pelaa ja tersi tosta päälle. Noin, sitten lähdetään ajelee. Taas ykkösmutka tästä. Tiukka oikea, vai oliko se vasen? Kaksi oikealle kääntyvää, vasen oikealle siis kääntyvää, sitten tulee vasen oikein. En muista näitä mutkien nimi, mutta ui, meinaa mennä pitkäksi. Sitten vähän kerssii tosta ylämäkeä, että saada potkua. Sitten nopea oikea. Hitaampi oikein. Vähän turha iso vaihtelmentti. Sitten taas neuvonan silmä. Mennään vähän vauhdikkaan. Hitto, meinaa mennä leveäksi. Ei kun sotii. Sinne meni kersit melkein kokonaan. Seiskalle hypätään tässä. Sitten taas tämmönen suht nopea vasen. Toinen suht nopea vasen. Tossa on tommonen off-kamperikulma, tai tommonen off-kulma vähän, niin kun se heittää se kulma. Se on vähän haasteellinen ajo. Seiskalla parsku tätä menee kaasu pohjassa helposti. Sitten tullaan tähän legendaariseen sikaaniin, missä McLaren kuljettajat törmäisivät joskus aikun lähteen lapasesta. McLarenin kuskit törmäsivät joskus aikoina. Siitähän tuli sitten valitusta vähän joka suuntaan. Dörssi päälle ja sitten. Joo, eiköhän mennä varikolle. Joo, sitten tässä on nämä perusajat. 1.38 kun me vedettiin, että ei tuu mieleen, että paljon nää äileet ollaan nykymaailmassa. Samahan tuo. Siinä on Monaco-rataa kuvattuna. Aika nice peli. Tykkään kovasti. Nyt ollaan takas täällä alkuvalikossa. Siinä on kuvattuna Red Bullin auto. Joo. Semmonen pikku esittelyvideo. Tää peli mun mielestä on erittäin hyvä. Mä ainakin tykkään ihan julmetusta tästä. Varsinkin tossa klassikkimodassa voisin jossain vaiheessa kuvailla vähän lisää sitä, kun tässä kerkii. Mutta eipä siinä mä oon. Tää vois olla vaikka 4-5 peli. Mut tykkää aivan sairaasti. Mut ei siinä mitään. Laittakaa likkeen ja kommenttiin mitä ikinä haluuttekaan. Mut se oli. Kojotti pelaa. Eli Kojotti täällä. Hello! Ja nähdään seuraavassa videossa.